Elixir ja suomalaiset urheilijat ylpeänä esittävät. Elixir kätkee aarteen. Kätkemme eri puolille Suomea puistoihin ja liikuntareiteille ihan oikeita aarrearkkuja lasten ja perheiden löydettäviksi. Ensimmäisen Elixir-aarteen kätkee Suomen koripallomaajoukkue. Aarteen kätkemisen virallisena valvojana on 8-vuotias Topi. No niin, onko valmista? Käyks kamera? Kai se käy. Onks meillä kaikki mukana? On. Mä oon Petteri Koponen ja harrastan koripalloa tai pelaan ammatikseni tällä hetkellä. Minun nimeni on Gerald Lee ja pelaa Montenegrossa koripalloa Eurocup-joukkueessa ja myös Suomen miesten maajoukkueessa. Korismaajoukkue on saanut kunniatehtävä. Kätki ensimmäisen Elixir aarteen takamies, eli käytännössä johdan meidän maajoukkueen peliä. Aloittava sentteri ja yritän tehdä parhaani kentällä joka ilta. Eka vihje kätköpaikasta on tällainen oudon näköinen rakennus. Ja toinen vihje on, että jos sinne heittää pallon, se kelluu. Eli aarekarttaan lähtöpaikaksi merkitään ruksi tähän kohtaan. Aarteet ovat Elixirin kumppanien lahjoja, esimerkiksi keräilyrahakolikkoja ja paatelahjakortteja. Ja pelin henki on, löytäjä saa pitää. Toivottavasti tämä luontokolikkosarja, jota lasketaan liikkeelle, lisää perheiden ja lasten ja nuorten kiinnostusta luontoon, luonnon tutkimiseen ja ennen kaikkea liikkumiseen. Tähän oli kyllä tosi helppo lähteä mukaan. Meillä on Elixirin kanssa yhteiset tavoitteet, eli saada lapsia ja perheitä ulos liikkumaan. Ja Reimolta löytyy relettä just tähän syysulkoiluun. Ja tässä on hyvä mahdollisuus näyttää myös esimerkiksi tätä kerrospukeutumista. 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95. Eli Junnu, nyt ollaan tässä puun kohdalla, niin se varmaan pitää merkata siihen karttaa kanssa. Joo, ja toi joki on varmaan aika tärkeä tuossa takana kanssa. Että se... Tuolla on tuollainen silta kanssa, niin sen vois varmaan kans pistää siihen, niin joo, alkaa kartta hahmottua. Tuossa on silta, näyttää olevan. Näyttääks Topi hyvältä? Pitäisikö lisätä vähän sorsia tähän näin? Haluatko sä piirtää? No, nyt alkaa olla kyllä aika hyvin piirretty kartta. Kyllä. Okay. Nyt on vihjeitä paljon. Menee vähän liian helpoksi, kun on niin hyvin piirtäjiä. Mikäs täällä on? Mielenkiintoisen näköinen tie. Tämä on tällainen taikapolku aarteelle nähtävästi. Mun mielestä se on tärkeää, että lapsetkin ymmärtäisivät, kuinka hienoa niin kuin liikkuminen on ja se, millaisia tunteita siitä urheilusta saa. Ja... Mennään tonne päin. Mennään ihmeessä, joo. Siellä on kaatunut puu. Lähdetään sinne päin. Se on hieno asia, kun saat kavereiden kanssa pitää hauskaa ja nauttia siitä liikunnasta ja urheilemisesta. Pitää mennä varmaan yli tästä. Kuka menee eka? Meneekö? Haluatko pitääkö sitä? Joo. Pääsetkö? Pääsen. Varovasti, ettei käy mitään. Metsä Junnu yli vai ali? Olisi varmaan parempi mennä yli tästä näin nopeasti. Otatko Topi aarteen? Joo. Miltä tämä näyttää teidän mielestä? Eikö tässä olisi aika hyvä paikka kätkeä tuo aarre? Aika hyvin suojassa ja vähän tällainen erikoinen paikka. Joo, ihan loistopaikka. Suomi huivi, missä on mun ja Petterin nimikirjoitukset. Susi T-paita nimikirjoituksella varustettuna. Kultarahoja. Ja vaatelahjakortti. Perinteinen löydetty aarehan sisältää aina kolikoita. Ja niin on ollut Akuankassa ja Kapteeni Koukussa. Ja sitähän ei tiedä, vaikka nämä kolikkomateriaalit olisi ollut Kapteeni Koukun kanuunoissa joskus. Mä kyllä nyt kannattaa lähteä mukaan tonne mettään etsimään aarteita. Siellä on sen verran hyvät palkinnat. Kansi kiinni. Noin. Eiköhän se ole siinä. Oh. Korismaajoukku on piilottanut aarteen. Mutta kysymys kuuluu, mihin aarre on kätketty, mihin paikkaan Suomessa? Löytäjä saa pitää.